Tervetuloa kilpapeliuutisten pariin. Puolassa Katowicessa järjestetty megatapahtuma päättyi sunnuntaina ja suomalaiset niittivät menestystä useassa lajissa. ESL One Katowice Dota 2 -turnauksessa suomalaisten Jeraxin ja Topsonin edustama OG selvisi pronssille. IEM Katowice StarCraft 2 -turnauksessa taas Serralin pelit päättyivät jo puoliväli eriin. Kaikista kovin suoritus oli ensin nousu CSGOn IEM Katowice Majorin finaaliin voittamalla maailman toiseksi parhaan Liquidin sekä maailman kolmanneksi parhaan Natus Vinceren. Joukkue lopulta hävisi finaalissa hallitsevalle maailmanmestarille Astralikselle kartoin 2-0 ja tanskalaiset juhlivat joukkueen kolmatta majormestaruutta sekä 500 000 $ pääpalkintoa. Suomalaisviisikko tienasi hopeasijasta 150 000 $. Major-menestyksen myötä Ensi kapusi HLTVn maailmanrankingissa sijalle 4 ja sai kutsun Blast Pro Series Sao Pauloon sekä ECS Season 7 Pinnacle Cupiin. Joukkue ilmoitti tänään jättävänsä Pinnacle Cupin sekä WESG-turnaukset välistä, jotta pelaajat saavat aikaa toipua majoreista sekä viettää aikaa perheidensä kanssa. Allun esikoispoika syntyi majorien ensimmäisellä viikolla, joten maaliskuun aikataulu alkoi näyttämään vähän liian kiireiseltä joukkueelle. Organisaatio julkaisi myös tänään Twitterissä uuden PUBG-joukkueensa. Joukkueessa pelaavat Miika, Miika Skinnunen, Aki, Tryffeli Minkkinen, Miro, Russanman Ruotsi ja Saku, Squeakke Sajakoski. Kokoonpanon onnistui karsiuta joulukuussa PUBG Europa Leagueen, missä on jaossa $225 000 ja joka alkaa maaliskuun 21. päivä. Epic Games järjestää tänä vuonna Fortnite World Cupin, jossa on yhteensä jaossa $100 000. Turnauksen ensimmäinen osa koostuu 10 viikoittaisesta avoimesta karsintaturnauksesta, joissa on joka viikko jaossa $1 000 000. Näistä 100 parasta soolopelaajaa ja 50 parasta duojoukkuetta kutsutaan heinäkuussa New Yorkiin kilpailemaan $30 000 000 pääturnaukseen, jossa jokainen osallistuja saa vähintään $50 000. Fortnite World Cup soolo-turnauksen voittaja tienaa $3 000 000. Epic Games aikoo järjestää myös lisää online-turnauksia ja tapahtumia loppuvuoden ajan, jossa on jaossa 1 000 000 palkintoja. Viime viikonloppuna pelattiin myös Suomessa, kun Tampereella järjestettiin Landrek 2019 LAN-tapahtuma. Overwatchissa kultaa juhli Vuohilauma, Dota 2-turnauksen voitti pelaajat.com ja CSGOssa puolalainen yllätysnimi Pact vei finaalin SC Gamingia entistä superjimmeä vastaan 2-0 ja juhli 10 000 € pääpalkintoa. Arctic Invitationalin ensimmäisen kutsun saanut joukkue on julkaistu. Turnauksen ensimmäinen varmistettu joukkue on pohjois-amerikkalainen NRG. NRG voitti viime vuonna CS Summit 3 sekä IEM Shanghai-turnaukset ja on tällä hetkellä HLTVn maailmanrankingissa 11. Arctic Invitational pelataan lauantaina 14.9. Hartwall Areenalla, jossa 4 joukkuetta kilpailevat paras 3 kartasta pudotuspeleissä 100 000 € palkintopotista. Liput tulevat myyntiin ensi kuussa. Ja lopuksi tapahtumakalenteriin. CSGOssa pelataan maaliskuussa 3 isoa turnausta, joista ensin nähdään Brasiliassa. LoLissa ja Overwatchissa pelataan pääsarjoja ja Kiinassa WESG-tapahtumassa pelataan myös Dota 2 ja StarCraft 2 -turnaukset. Ja erittäin paljon kiitoksia jälleen katsomisesta. Pahoittelut mikrofonin laadusta. Mun XLR-mikki leipo, joten todennäköisesti joudun ostamaan uuden USB-mikrofonin tällä viikolla. Ei muuta kuin ensi videon pariin. Moi moi!